Tervetuloa Tekken 6 50 miljoonanteen jaksoon. Tiedätte miten tämä menee, otamme tästä story battleja noin. Milläs me hakataan tää? Millä me hakataan? Ollaanko me tällä hakattu? Mä en muista. Ei me vissi ole Lilillä menty. No jos ollaan menty, niin mennään vähän uudestaan, joo. Lili liittyi turnaukseen ilman isän lupaa ja sai turpa. Tämä oli jäävä paikka taistella, eikö niin? Ekakin mukava paikka taistella. Mukava taistella. Älä nyt jala minua sahoille siinä saakeli. Mitenhän tälläkin tapaillaan, kun en minä... Oho, mikä tuo oli? Mitä? Oho! Vähän raiskasi sen päin. Mitä tapahtui? Lopu, seinään potki. No, miten vaan. Ai! Anna tulla! Hei, pärjää minulle! Ai! Siinä sait saakeli. You win. Älä kerro minun isille, että minä hakkaisin sinut ja... Joo, anteeksi. Oho, Lars. Lars, kostaa. Luoksit pärjäväs. Syö pääse karkuun. No anteeksi. Minä kuulin possu äänen, kuulitteko te? Ettekö he isi? Et pärjää minulle. Pärjään tässä. No en ehkä pärjää. Round 2. Hajaa! Haista paska se! Vai ette sellaista? LOL! Lagit, superpotku hyökkäys. Sebastian, tää lagittaa. Miten tää on näin hitaana? Kylläkään tää kaatuu kohta tää peli. No, ihan sama. Ei voi mitään, jos kaatuu. Joo, skipataan tuo, koska tuo lagittaa ihan satanasti aina joka tapauksessa muuten. Ai saatana, Jyn, mitä sinä teet? Jyn, minä tapaan sinut, älä! No mitä, mikä tuo oli? Saako uusintana? Ei sitten. Miksi ei tässä pelissä saa uusintoja? Onks täällä? Ei, siis tässä ei oo repleitä ollenkaan tässä pelissä, se on tässä nyt se ongelma. Tai siis ei se ongelma oo, mutta kun mun mielestä ne on hauskoja ne repleit. Kattoa miten tämä meni. Mitä mä teen? Otti sitä näin. Mikä järki tuossa on? Siitä sait piats! Ja tästä näin! Ai! Yeah, bitch! Final round! Turpaa tulee! No mene nyt siitä, sakeli! Älä! Et ala! Minua ei lyödä eikä potkita. Minä olen nainen, ei naisia saa lyödä, saatanan. Perkeleen homo, saatanan. Minä en ole minä homo, minä... No mitä helvetti... Haha! Yo, bitch! What's up, bitches, vikaa? Sebastian lakittaa! Final stage, Azazel. Mitä? Kuinka julkeat tulla minun mailleni? Minä tykkään tulla sinun maillesi. Lalala, hai! Perkeleen, saakelin, lisko. Ja mitä helvettiä? Jätkä niin kauan niin kuin, että ei mua kiinnosta sun iskot saakelin, aista paska. Älä! Mitä helvettiä, saatat musta kiinnostaa, satana?
Perkele, mitä helvettiä sä tulet mun perästä, sakli pervo! Saatana. Anteeksi, okei. Okay. Nyt puhutaan ihan asiallisesti. Joo. Mitäs minä tässä selittäisin? Joo, tämä Tekken on kiva peli siitä, että kun tämä Tekken on semmonen peli, että tuo Asasel on tommonen satana huora, joka... Torjuu. Joo, anteeksi. En osaa selittää mitään asiaa. Aaaa, mitä helkkardiaa! Minulla on aina niin mukavasti turpaan ottamisia tähän, mitä mä selitän. Joo, okei. Okei, keskitytään! Nyt hiljaa ja pelataan. Ja hakataan. Hiljaa. Paista paska saatana, miksi? Yeah, siitä sait piats! Lisää! Jaa! Mitä jaa? Haistin jalka kakkaa! Haista paska saatana! Mitä helkkari? Älä! Hei! Lopeta! Älä! Älä et enää tee tuota! No mitä? No älä nyt pyöri siinä, saatana! No pyöritään sinä! No mitä tuo oli? Pidätkö sinä minua pilkkanasi? No joo! Perkele! Älä tapa mua! Perkele! Tein virheen, kun yritin tehdä mukaan power-up-hyökkäyksen, saatanan perkele, helvetin persä, saatana! Miksi minä voi kääntää aikaa taaksepäin ja mennä takaisin siihen kohtaan, ennen kuin minä päätin olla niin vamman, että mä tein tuon satanan perkele erikoishyökkäyksen mukaan, saatana, ja sitten mä en teekään sitä, ja mä voitankin tuo, olis aika hauska, saatana. Joo. Asasel, sä viet mun järjen viimeisenkin pois. Miksi sinä viet minulta järjen pois viimeisenkin? Eikö riitä, että minä olen jo ihan sakas ja satanen? No mene nyt siitä! Mene nopeammin, älä torju mun iskoja vaan kuole, onko se mukaan liikaa vaadittu hä? Elä te! Ei! Saatana! No voi... Perkele, mä hakkaan tän satana huppari nyt seinään, saatana. Mene nyt siitä, perkele, tulee niin satanan kuuma, tää perkeleen paskaa peliä pelata. Okei, nyt mä tiedän mitä mä teen. Minulla on täydellinen suunnitelma. Minä vihaan tätä peliä! Vihaatko sinäkin niinkö niin? Minäkin haista paska! Täh. Älä! No ei! Näin, Asasel! Näin me emme tee, Asasel! Herra Asasel, tiesittekö, että tuo on kielletty teko tehdä noin? Eihän tuolla lailla voi tehdä. Ei, tietenkään. Perkele! Miten voittaa Asasel? Minäpäs kerron, miten se hoidellaan. Ensin me hakkaamme häntä tällä lailla näin, sit me vähän potkastaan munille sitä, sit me vähän pompitaan ja saadaan turpaa siltä, ja sitten... Tällä lailla näin se homma hoittuu. Helppoako heidän tekoo, tällä lailla näin. Mitä sä siellä peruuttelet ja tärisytät, mitä sun saatanan jalkojas persikka? No mitä? No mene! Tuppa tänne. Tuu. Eikö tuu tänne nyt? Tuu. No niin, hyvä poika, nyt mä hakkaan. No perkele. Ei! No mitä helvettä? Ei. Minä en aio kuitata tätä, minä en aio rakee kuitata, minä en voittaa tämän. Tervetuloa tällaiseen perfekti voittoon katsemilemaan, kun minä voitan Asaselin taas perfektillä vaihteeksi. Helppoa, kun heidän tekoon. Mulla on vielä tilaisuuskin jopa voittaa se perfektillä juuri tällä hetkellä juuri näin. Oi! Hyvä, pysy noin. Yes! Hakataan se.
Ei se käyty ympäri, persikka! No mitä? No mitä? No mitä? No mitä sä teet, niinku et sä voi tuolla lailla niinku, että yhtäkkiä torjuta sitä joo. Mitä sä torjut? Eikö siis hyppeilet satelli mun satelliitti? Saakeli hyppeilet mun perkele. Hyppeilet mun satanan perkele, mä osaan puhua satelliitti. Perkele, kun minä osaan puhua satana. Minun satana hyppyi potku perkele, satana, en mä osaa puhua. Minun potkujeni ylitse hyppeilet, sitä minä yritin sanoa. Haista paska! En ole taistelani, olet minun isäni varten. Perkele! No mikä onko pitää torjua? Mikä onko pitää torjua? Miksi pitää torjua iskut? Ei torjua minen reilua oli. Ei tässä pelissä ole tarkoitus torjua. Tässä pelissä on tarkoitus hyökätä, mutta ei pyörimällä. Eikä tallomalla. Eikä hakkaamalla. Eikä kakkaamalla. Eikä shakkaamalla. Eikä lakkaamalla. Eikä kakakaka. Perkele. Perkele. Mä luovuttaa en aio. Se varma asia on. Mä en aio koskaan luovuttaa, sillä minut onpi luotu voittamaan. Joo, mä olen Lili, mikä rosvirti oletkaan. Perkele! Minä hakkaan sinut minun kädelläni. Oppa. Jes, hyvä, nyt et torju. Eppapapa! Siitä sait saatana. Ei me silleen yhtäkkiä voida alkaa pyöriä asaisen. Tiesitkö sitä, että ei silleen niinku yhtäkkiä voi alkaa pyöriä? Jos totta puhutaan. Puhutko sinä totta? Vai puhunko minä totta? Minä en tiedä. No mitä sä nyt teet? Torjut vai? Onks sä kova poika torjuu? No mitä helvettiä tuo oli? Ei! En häviä! Ei! Okei, vielä vähän! Please! Olis tottakaan, tämä ei voi olla totta. Voiko tämä olla totta, herra Azazel? Voiko? No ei ole vielä... peliä menetetty, saatana! Mene! Saatana, kun sä niinku koko ajan peruutat. Peruuttaminen ei oo kovin mukavaa. Ehkä sinussa se on mukavaa, Azazel, mutta ei se minusta ole yhtään mukavaa. Koska se kenestäkään on mukavaa, että sä peruutat, saatana. Jes, voitetaan! Yes, saatana! You win. Please don't tell my... Älä kerro isille, että minä sanoin, että saatana. Lalala, pyöri. Oho, minä oon myöhässä, joo. Myöhässä. Apua, ei! Moi! Ai saakeli, mitä? Minun eväni, ei! Kutsi patsi. Mitä sä oikein teet? Mitä? Moi! Minä löysin sinut asukka kasalla, hei! Voi hyvän aika, kun sinä laski. Kuka sinä olet? Minä hiivattiin siitä saakeli, minä en muuttaa sua turpaa. Sitä paitsi myös puhuta samaa kieltä. What the fuck? No voi hyvän aika, hänhän saa jo ystäviä, no niin. Se, minä olen hyvin ylpeä hänestä. Yeah. Okei. Se oli sellainen. Mitä me tästä opimme? Älä koskaan luovuta. Ja sinä voit murtaa minkä tahansa esteen, vaikka olisit blondinainen. Vaikka olisit blondinainen, niin kyllä se onnistuu, jos sä vaan yrität. Usko pois vaan. Luota itseesi ja sinun tyhmyyteesi. Kiitos kun katsoit ja hyvästi.